Tervetuloa mukaan seuraamaan uutta videota. Tällä kertaa mulla on saavuttu Serenaan ja ei mennä laskettelemaan, vaikka tuossa on laskettelurinteet takana. Me ollaan nimittäin menossa tänään vesipuistoon ja me vietetään siellä Samin kanssa yö. Tervetuloa mukaan! Mennään! Mihin mulla on oikein tuutu? Se on oikeesti kuuma. Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Oshin kanssa. Olemme saapuneet. Siis mä en oo ikinä aikaisemmin ollut Serenassa. Siis mä oon vaan nähnyt kaikkia niitä mainoksia ja kaikkia klippejä ja muuta. Naulakko. Kunhan meni saunaan, laittoi laukun naula. Tuntuu aina laittomalle olla tällaisissa paikoissa vaan kahdestaan pööpöilemässä. Haloo! Et sä nähnyt? Aa. Soita kelloa. Mitä kelloa? Älä kysele tyhmiä. Päästään shoppailemaan. Mä tarvin uimahousut. Nää ehkä vähän liian lyhyet ja nää ehkä vähän liian isot. Nää on vähän liian Zone VD. Ihan kiva väri. Mä en tiedä, onks L liian iso mulle. L on niinku yleisesti mulle elämässä aika hyvä kirjain. Hetkinen. Lähtikö se altaat päälle? Lähti. Pitää vielä äkkiä käy kassalla. Pip. Noni, hyvä. Herra jestas! Tää on täysin meidän käytössä tän koko yön ajan. Täällä on siis kaikki mahdolliset vesiliukumäet, saunat ja muut päällä. Onks tää niinku puhdistusrobotti? Semmonen mikä menee siellä vedessä. Siis täällä on oikeesti aika lämmin. Täällä on tämmönen trooppinen ilma. Vähän aina jännittää, kun ollaan yötä eri paikoissa, että mitenhän sitä selviää, että tuleeko siellä kylmä yöllä, mutta täällä ei tuu kylmä. Tää vaikuttaa vaaralliselle oikeesti. Jep. Paljon pitää maksaa, että meet tornadoon? Aika paljon. Siis me oltiin maailman isoimmalla laivalla. Ja mä ajattelin, että siellä kun oli niitä vesiliukumäkiä, että ne on jotenkin isoja. Mutta esimerkiksi tää mun takana oleva tässä. Tää on ihan järkyttävän kokone. Ja tää on tosi korkealla. Ja täytyy sanoa, että myöskin tää Tornado-niminen keltainen tässä kuumottaa mua ihan sikana. Muistahan jättää tykkäystä videolle, niin päästään jatkossakin tekemään tämmösiä settejä. Ootteko te käynyt täällä katsojat joskus? Jos ootte, niin kertokaa ehdottomasti kommenteissa. Okei, mun on pakko päästä nyt näihin altaisiin, joten seuraavaksi pukuhuoneesi. Mä luulen, että tänne ei normaalisti saa mennä, joten totta kai mä menen sinne. No näin lähdet liukastui. Okei, ja nyt päästään uimaan. Mihin ekana? No en mä tiedä. Siis tuolla on toi robotti. Mä käyn silittämässä sit. Mutta hän ei saa hypätä, niin jos mä kaadin. Hupsista! Mä menen moikkaa mun uutta kaveria. Mitä sä teet täällä? Se on töissä! Sitä ei saa häiritä, Sale! Onhan tää aivan käsittämätöntä, että on meidän käytössä kahdesta. Toi viilentää. Mä aloin ymmärtää, miksi täällä on näin lämmin. Joo. Noi sanoi, että täällä on 32 astetta lämmintä. Voin sanoa, että nesteytys tulee tarpeeseen. Ne oikeesti ajatellut, että tarvittais palautusjuomaa tavallaan. Että tää ei oo ehkä niin iso liikunta, mutta tää huoneen lämpötilan takia niin kyllä tarvii. Nyt se on korkattu. Ensimmäiset aallot otettu vastaan. Mä huomasin, että tuolla on aaltokone. Mä oon joskus käynyt sellaisessa Espanjassa tyyliin jossain Teneriffalla. Mä en tiennyt, että Suomessa se on aaltokonetta, mutta se on pakko kokeilla. Tää kuumottaa mua 50 kertaa. Siis tähänkö pitäisi oikeesti mennä? Ei. Tää villivirta, tää on legendaa. Tästä mäkin oon kuullut, vaikka mä en oo koskaan täällä käynyt. Tää on vaikuttava näköinen, koska tää kiertää koko tämän Serenan sisätilan läpi. Täytyy myöntää, että mua kiinnostaa kokeilla, että minkälainen tää on. Mitä me lähtää tekemään just nyt? Tässä on jotenkin outo energia, että mä vaan laitan mun pyyhkeen kauniisti tähän ja jätän mun sandaalit tähän ja hyppään villivirtaan. Onnea! Kiitos! Uhkaavan näköinen! Vain kokeneille uimareille! Sami! Tossa lukee vain kokeneille uimareille! Tietä. Tää on aika lepposa. Apua! Nyt tää voimistuu! Siellä se menee. Mulla on olla, kun joku olisi ryöstänyt mut just. Taskut on tullut ympäri. Näyttääkö pahalta? Tuntuu aika pahalta. Ei väärinpäin! Kato sitä! Ei varsinaisesti houkuttele! Väärinpäin! Sami! Onko mä taivas? Joo, tervetuloa. Miltä nyt tuntuu? Oon voinut paremminkin. Mä en tiennyt mihin mä lähdin. Tai siis siinä luki villivirta, mut mä en niinku uskonut sitä.
Siis toi on mieletön, mut mä en ollut valmis tähän. Siis tuolta mä lähdin. Tuolta asti. Tuntuu hämmentävälle. No mitä sit seuraavaksi? Otetaan vesiliukumäki. Nice. Mennään tähän. Lähetään pienestä. Ossi on yhteistyökumppanina tällä videolla ja sen lisäksi, että me käytetään heidän juomia palautumiseen kaikesta tästä sekoilusta, niin me myöskin käytetään näitä päättämään meidän kohtalo tai kohtaloita. Valitse toinen. Oranssi. Okei. Okay. Sininen on mun. Mä tuun laskemaan nämä pullot samanaikaisesti tästä vesiliukumäestä alas. Ja se kumpi on ensimmäisenä maalissa voittaa. Ja valitettavasti se kumpi näistä on viimeisenä tuolla altaassa perillä, niin on hävinnyt. Ja tällä kertaa Sami häviää ja joutuu laskee tän mäen. Eikä. Joo. Mäet sä mukaan? No kai se on pakko. Oikeesti. Tää sopii nyt tässä vaiheessa. Joo, se on nimittäin näissä vaatteissa mentävä. Mä oon pahallani. No. Siis eihän mulla tässä mitään. Mulla on uimahausut tässä, mut siis Sami ei oo tosiaan ehkä valmistautunut tähän vielä silleen. No en oo kyllä ehkä niinku ehkä pitäis. Minä arpaliput ollaan valmiina. Oot sä valmis? No, kai mä oon. Okei, kuuntele mua Sininen. Sinä ensimmäisenä maaliin. Sulla on siinä oma näyttö, missä näet. Jep, mä tiedän heti, et kuka voittaa. Ja arvonta alkato. 3, 2, 1. Oh. Ja sit mennään. Tällä hetkellä tilanne on se, että oranssi johtaa. Sehän ei käy. Sininen, nyt vauhtia niihin töppösiin. Joudunko mä laskemaan mehkeä? Ei mä mene liian lujaa! Kameramies! Sininen johtaa! Sininen! Kumpi se oli? Kumpi se oli? Kumpi voitti? Sininen voitti! Ei saakeli. Oot sä valmis? Hävisinkö mä tän nyt? Hävisit! Voi saakutti sentään. Selällään vaan siihen. Se on kun tää paita on päällä. Tää on tässä aika nästi. 3, 2, 1. Paleva! Sitten mennään, pojat. Tää mun paita salee vähän hidastaa tätä menoa. Sami ei oo ollenkaan mukavuusalueella tällaisissa jutuissa, sen mä tiedän. On ollut kyllä mukavaa täällä pikkuhiljaa. Tää itseasiassa kiihtyy tää vauhti tässä näin, mutta... Mennään ottaa mies vastaan. Mukavaa, mukavaa sunnuntai-ajelua ja... Siellä se kuuluu menevä. Ja sit... Kamera pysyy pinnalla. Onpa virkistävää. Itseasiassa ihan tyytyväinen, että hävisin tän. Eiks niin? Jep, meikä on täällä vain tämmöisenä molluskina vain. No miltä tuntuu olla vaatteet päällä siellä uoltaassa? Meillä oli siis semmonen uima-allas lapsena niinku pihassa ja sinne tuli joskus hypättyä vaatteet päällä, joten tää on aika nostalgista. No on mullakin semmonen fiilis, että mä oisin tullut vauvauintiin ja tuonut oman mukulan sinne. Ai jaa, tuntuu raskaalta tähän paita. Let's go! Oh. Katsojat, voi kertoa. Täällä niinku puuhaamisessa oikeesti tulee väsy. En tiedä, onko mitään parempaa paikkaa rentoutumiseen kuin Poreamme. Toi tornado mua edelleenkin pelottaa, joten ehkä me vedetään tähän väliin toi oranssi. Se on selkeesti se seuraavaksi niinku pahempi. Nyt ollaan korkea. Meinkö mä eka? Sä oot jo menossa, herra jestas. Mene vaan. Moikka. Moi. Hyvä Sami! Ai vitsi, siellä se vaan menee kuin vanha tekijä. Vihreä valo on syttynyt, se on mun vuoro. Nää mäet on nyt todistettu hyväksi tavarahissiksi. Normaalistihan näistä ei saa mitään heittää, mutta... Heppa! Oi! Oh my days! Oi ihan mieletön! Oi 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 oi! Eiks niin ollut siisti? Mua eniten kuumattaa toi täysin pimeä mäki. Se oli ihan pilkkopimeätä sisällä. Mut toisaalta tornado pelottaa mua myös. Mut nyt mä menen siihen. Oh no. Onko pakko? Mä oikeesti pelottaa. Tuntuu kuin samaa hautaa kävelemässä. Mun täytyy sanoa, että mä oikeesti kuumottaa hän sikana. Mä en koskaan peruskoulussa oppinut uimaa. Mä opin sen vasta myöhemmin. Vesi on elementtinä semmonen, mitä mä jännitän tosi paljon edelleenkin. Vaikka se on mulle nyt jo aika tuttu ja turvallinen. Tää testaa sitä pelkoa, okei? Okay? Siis ei tonne näe mitään. Tuo pilkko pimeä. Onnea matkaan. Kiitos. Aivan liian rentona. Kuumottaa ihan sikana. Nyt mennään. Oh my days! Se mikä tossa huomasi heti oli se, että se on turvallinen, mut ihan sairaan kuumottava. Yes! Tämä vielä toisen kerran. Mä otin vahingossa pyyhkeen mukaan.
Mä yritän heittää sen tohon tielle. Tää voi mennä joko villivirtaan tai jäädä tornadon päälle jumiin, joten katsotaan, mä heitän. Ei! Voi perhana, se oikeesti kastui nyt. Eikä! Tää on kiva viedä takaisin himaa. Vähän niinku se mun paita. No joo, ehkä tää on karma. Nyt mulla on semmo olo, että me ollaan haastettu itseämme tarpeeksi, niin ehkä vähän voisi levätä. Mä otin mukaan 2 pakettia tänne ja voitais avata isoin kaikista. Menee siitä, mä laitan tän kuivumaan. Noin. Ehkä se on aamuun mennessä kuiva. Mulla ei yllättäen taaskaan oo hajua, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Mitä siellä on? Voi kuule, sehän sä halusit tietää. Saanko esitellä? Tässä on meidän nukkumapaikka. Mitä? Ja sieltä se tulee. Tadaa! Ilmalautta! Joo, oliko kallis? Varmaan nyt ei pysty vastaamaan tuohon. Me ollaan vesipuistossa, niin pakkohan meidän on nukkua vedessä. Tai siis siinä on niinku kaikki järki. Lähdetään täyttämään meidän nukkumapaikkaa. Eiköhän ruveta hommiin. Tähän alkaa näyttää jo jollekin. Kyllä tästä ainakin tulee niinku pehmeä. Kerrankin mulla on meille oikeesti ilmapatja. Yhden kerran meillä on ollut mukana ilmapatja. Ja se on ollut ihan ensimmäinen kerta, kun me oltiin yötä elokuvateatterissa. Ja se on siinä! Tähän saisi vielä semmosen katoksen laitettu päälle, mutta ei me tarvita sitä. Meillä on katto pään päällä. Testi, 3, 2, 1. Oh. Oi oi. Ihan jees. Vähän on ehkä vähän lyhyt. Tai silleen. No mikä fiilis tästä? Onhan se hyvä. Kello on 12 jo. Siis tuntuu, että me oltais oltu täällä vasta joku tunti, mutta me ollaan oltu täällä joku 4 tuntia. Mut mennään laskemaan tää vesille ja katsotaan, että miten flouttaa. Varo portaita! Onko nää valmis? Kyllä. Hyvä. Noin. Hyppä kyytiin. Oi vitsi, toi näyttää kompille. Tiedätkö mikä olisi pitänyt ehkä ostaa vielä? No. Tässä pitänyt joku melo. Semmonen, mihin pystyy tietysti vähän melomaan. Mutta on meidän nääti. Tässä me tullaan nukkumaan seuraava yö. Tai ainakin toinen meistä tulee. Tiedätkö mitä? No. Tämähän arvotaan. Eikä arvota. Pidinä majoraatti. Me ollaan itse asiassa ajauduttu aika kauas, mistä me lähdettiin. Sun pitää meloa kans. Okei. Okay. Veto! 2, 1, 2! Onnistuu. Onnistu. Me päästiin. Ei, me onnistuttiin. Mene ohi, mene ohi! Tämähän liian rentona oot siellä. Moikka! Okei. Okay. Hei hei. Ei vitsi mitä puuhaa. Siellä se on keskellä allasta. Ai etti että. En mä enää yllä sinne. Ei varmaa. Sä oot kotisatamassa melkein. Tule. Siis porskutat se siellä. Otetaan vähäksi aikaa rannalle vielä. Arvona aika ja sä pääset suorittamaan se. Haluutko voittaa vai hävitä tämän? Koska siis onhan toi tavallaan kokemus päästä tuohon altaan keskelle nukkumaan. Oli se komfy, mut toisaalta joku viileempi ja kuivempi paikka nukkua olisi kyllä ehkä kivempi. Eli ehkä mä haluan hävitä tän. Ai hävitä tän, mut silloinhan sä joudut tonne. Ai on... Joo okei, okay, käy sekin. Joo hyvä. Mä halusit voittaa tän. Me ollaan saavuttu arvonta masinalle. Sami, ole hyvä. 3, 2, 1. Sinne menee. Ja arvontakone tekee tiukkaa duunia. Jännitys, se on käsin kosketeltavissa. Sieltä! Sininen! Ei oo todellista! Ai, sininen on voittanut! Mä hävisin tän, voi paskaa! Näit sä? Näin. Sä näit? Mä näin sen. Tänään altaassa tulee nukkumaan Sami Koivisto! Aistin susta semmoista pientä energiaa, Sami, että sä et ehkä halua nukkua tuossa altaan keskellä. Aivan oikein. Oho, yllättävää. Samilla on onni matkassa, nimittäin sattumalta tähän samaan vesipuistoon iskeytynyt idiootti, joka on valmis nukkumaan siellä, nimittäin minä. Jos Sami suostuu mun haasteeseen. Tänään mä työsin omia pelon rajoja veden suhteen yhdessä tämmöisessä pienessä ehkä vesiliukunmäessä. Keltainen ehkä. Niin kysymys kuuluu. Ootko valmis tornadoon? Olen. Oot? Olen. Koska en halua nukkua siinä patjalla tuolla keskellä tuota järveä. Susta on kyllä kuoriutunut kunnon vesipeto täällä. En mä tiedä, että sä tykkäät mennä tällaisissa. siis mä olin muksuna ihan älytön. Oikeesti? Joo. Miksi mä annan tällaisia haasteita ihmiselle, joka on ollut muksuna joku vesipeto? En mä oo tiennyt tätä. Siellä se pomon pikku vesipeto menee. Ne kasvaa niin nopeesti. Miksi mun jännittää Samin puolesta näin paljon? Sitten mennään.
Nyt se tulee sieltä. Oho, aika moista. Hei! Se on tehty! Ei tarvi nukkua keskellä allasta. Ei tarvi. Oli itse asiassa aika hurja loppupeleissä. Eikö ollut? Joo. Sami laski tornadon ja mä pääsin nukkumaan keskellä allasta. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Ski jump. Mihin sitä lauttaa tarvittiinkaan? Aijaa. Muuttomiehet täällä, terve! Tuli muuten mieleen, että onhan täällä siis valvontakamerat varmaan päällä vielä. Näyttää varmaan tosi fiksulle tää meidän meni. Tuli aika kovaa. Lähes kaikki on koettu Serenasta, mutta yksi on vielä kokematta. Meidän pitää testata mun nukkumapaikan turvallisuus. Yöllä täällä saattaa olla joku myrsky, tulee joku taifuuni tai jotain. Tornado ei edes ole hirveän kaukana. Me voidaan testaa, et selviks mun sänkyä aaltokoneesta. Hiihoi. Kato. Tää on meidän merkki. Myrsky on tulossa. Miks mä meen tonne, jos myrsky... No joo. Onnea matkaan. Hei, nyt alkaa tulla aaltoja. Kestä, rakas purtilo. Vettä tulee, mutta tiedättekö mitä? Hän ei vuoda. Siis tämähän kestää! Kyllä mä ehkä hyppään taas kuitenkin. Lapsi on terve, kun se leikkii. Nyt kun se myrsky vasta alkaa! Herranjumala, en minä tiedä. Tää selviää myrskystä. Eikä kaadu. Mut minä en. Kyllä mä tässä voin yö viettää. Toivottavasti ei oo ihan näin rauhatonta. Ootko elossa? Näit sä miten mä taistelin? Näin. Mä vein mun veneen voittoon suoraan aaltojen keskelle. Myrskyn silmään. Me käytiin Bermudan kolmiossa tän veneen kanssa. Mä luotan mun elämän ja mun tulevat unet tämän patjan. Vitsi, tää on ollut kyllä mieletön päivä. Mä en tiedä, mitä mä en oo päätänyt Serenaa aikaisemmin. Mitä mieltä? On ollut kyllä aika huikeeta. Ja totta kai, meidän on ihan pakko vielä mennä saunaan, kun siihen on mahdollisuus. Sauna, ei uima-asua. No ei mulla tollasta. Kaikki onko? Ah. Okei, tää kelpaa hyvin. Noni, meneehän sitten. Nää yötä videokuvaukset, nää on oikeesti aika raskaita, mutta nää on ihan mielettömiä muistoja. Siis joka kerta sitä vaan ihmettelee, että miten me päästään näihin paikkoihin ja minkälaisia paikkoja nää on. Jokainen aina tosi erilainen ja kokemus on aina niinku eri. Mä otin kuvan meille. No hyvin näkyy, missä ollaan. Vähän outo silleen, sä oot ilman paitaa ja... Totta, ilman kontekstia tää on vähän kummallinen. Aika laittaa paikka kiinni. Oh my days! Siis kato tätä paikkaa! Tsekkaa! Ei noita ois nähny valosalla tuolla! Tää näkyy noin rinteet ja kaikki nyt, kun laittaa valot kiinni täältä. Siis tää on ihan mieletön tää! Mä missasin tän ihan täysin siinä vaiheessa, kun täällä oli valosaa. Mut nyt kun täältä laittaa kaikki muut valot pois, niin... Tää on oikeesti aika siisti. Mihin me ollaan oikein tultu? Täytyy sanoa, että heti kun on vähän pimeässä, niin alkaa väsyttää. Väsyttääks on? Aika paljon kyllä. Sama. Mun pitää vielä päästä satamasta, niin sun pitää auttaa mua siinä. Se käy. Hyvää yötä, lipun myynti. Hyvää yötä, apina. Hyvää yötä, apina. Te tuut mun mukaan. Ehkä sä et voi tulla, sulla on kuitenkin toi lippis. Sillä on noin lasit toisaalta. Mut tällä. On uimalakki. Tää tulee mun messiin. Tää toimii mun kellukkeena, jos käy huonosti. Jos mä haaksi rikkoudun, niin kerro Sansalle, että mä rakastan sitä. Se oli siinä. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Haluatko tönästä mulle vauhtia? Mä polkasen kyllä. No, no eipä tarvinnu. Near, far, wherever you are, I believe jotain. My heart will go on and on.
No nyt on kyllä munkin aika mennä nukkumaan. Ai vitsi, että väsyttää kyllä paljon. Kaikenlaisissa paikoissa on tullut oltua yötä, mutta on tää nyt ainakin yksi oudommista tilanteessa mun koko elämän aikana. Ajattelin ihan tähän käydä. Tässä on hieman viileää, mutta ihan mukavaa. Aika laittaa päätyynyyn ja nukkua muutama tunti. Oi oi oi. Hyvää yötä. Unet tuli kyllä tarpeeseen. Nyt mennään herättää Juusaa ja katsotaan, onko se saanut yhtään nukuttua siellä. Täällä on ainakin valot päällä jo. Missä se täällä on? Tuolla. Siellä se nukkuu. Huomenta, Juusa! Saitko nukuttua? Ilmeisesti sain. Mä tajusin tässä ollessani, että niin. Mulla on tosiaan puhelin, styroksipää ja lippis. Että ois voinut ehkä joku peiton vaikka tai jotain, tai joku tyyny tai... Omenta Sami! Saanko esitellä? Hän on Varasami. Tää oli huono valinta siinä mielessä, että tää nattis koko yö. Aina kun mä käännyin, niin tää piti ääntä. Yöllä tohon laskettelukeskukseen tuli valot ja se oli niinku hienon näköinen. Mutta sanotaanko, että se oli kuin aurinko. Mä tuun tätä vielä melkein kuivana ehkä ulos. Ai. Siis yllättävän hyvin sitä kyllä nukkui. Kyllä mä niinku heräilin koko ajan silleen. Koko ajan tuli vähän enemmän valosaa ja täällä on mennyt valotkin päälle. Täällä on tosissaan käynyt varmaan huolto jossain vaiheessa. Kattonut vaan, että siellä se äijä nukkuu onnellisena keskellä patia. No. Ja samalla kun ollaan vielä tässä, niin... Tarvis mun edes sanoa mitä tulee tarpeeseen. Aika olla pikkuhiljaa semmoinen olo, että elämä voittaa ja Serenan työntekijät oli tehnyt meille aamupalaa. Se on aina kiva, kiitos. Tässä ruvetaan laittelemaan kamoja kasaan ja pikkuhiljaa ruvetaan niinku liikkumaan kotia kohti. Nyt me voidaan ottaa meidän listalta, tiedätkö, vesipuisto pois. Let's go. Yep. Aamu on koittanut ja poikien on aika liikkua pikkuhiljaa kotia kohti. Vesipuisto alkaa jäädä nyt taakse. Iso kiitos Serenalle, että päästiin tänne ja mahtava suuri kiitos myöskin Oshille koko homman mahdollistamisesta. Kiitos. Ilman heitä tähän ei olisi pystytty. Ja henkilökohtaisesti en olisi pystynyt ilman heitä myöskään tähän aamuun. Että kiitos. Katsot rakkaat, tässä mun takana te näette vesiliukumäet, jotka on aukeamassa vasta kesällä. Pitäisikö meidän tulla Saminkaan tänne vielä kesällä käymään? Jos haluatte nähdä meidät täällä testaamassa noita mäkiä, niin pistäkää tykkäystä videolle ja kommentoikaa alle, että ehdottomasti kesällä tänne. Jos teistä tuntuu sille. Muistakaa myös kehottaa paikkoja, missä me voitaisiin yöpyä seuraavan kerran. Sinä ja minä, Sami, kaikki me nähdään tulevissa videoissa ihan joka puolella. Kiitos ja heippa!